Joo, mä olin tuolla Sibeliustalolla jo etsimässä tätä tilaisuutta ja katsottiin siellä Sibeliustalon vahtimestarin kanssa, niin kyllä mun luonnoskutsussa luki Sibeliustalo, että sitten mä kuulinkin, että se onkin täällä. Oli pikkusen kiire. No, mutta mulla on nyt puolisen tuntia kuulemma aikaa ja olisi aika laaja aihe, eli näitä yhtymä- ja yhtiöasioita pitäisi käydä läpi. Mä yritän nyt luoda teille vaan semmoisen hyvin yleispiirteisen kuvan, että missä maailmassa niin kuin näissä yhtymissä ja yhtiöissä ja muissa yhteistyöelimissä niin kuin liikutaan. Tämä on sen verran laaja aihe taas, niin kuin mulle aina tulee, että puolessa tunnissa ei hirveän paljon ehdi käymään asiaa läpi. Mihinkä mä nyt tämänkin hetkinen, johonkin pitää piilottaa tää vempele. Anna povarini, jos se mahtuu. Okei. Ensin vähän näitä yhteistyömuotoja. Useimmittenhan justiin nämä yhtymät ja yhtiöt on kuntien välisten yhteistyömuotojen tai yhteistyötoimintatapoja. Mutta tietysti sitten on vähän muitakin. No, kunnilla voi tietysti olla omiakin yhtiöitä ja säätiöitä ja yhdistyksiä, jotka ei ole varsinaisesti näitä yhteistyömuotoja, mutta mä käyn nyt tässä ihan lyhyesti läpi näitä yhteistyöasioita. Eli kunnat voi tehdä yhteistyötä julkis- ja yksityisoikeudellisessa muodossa. Kuntalaki säätelee tätä julkisoikeudellista muotoa, ja se on ainoa vaihtoehto silloin, jos näihin yhteistyötehtäviin kuuluu laissa säädettyjä tehtäviä tai päätösvallan käyttöä. Sitten nämä yksityisoikeudelliset yhteistyömuodot, niin ne sopii sitten semmoiseen, jossa ei näitä ole. Ja näitä julkisoikeudellisia on kuntayhtymät, esimerkiksi sote-yhtymä, koulutuskuntayhtymä, Päijät-Hämeen liitto. Sitten on kunnan liikelaitokset, kuntayhtymän liikelaitokset ja liikelaitoskuntayhtymät. Mä tuun niihin myöhemmin, mä selitän vähän sen sitten myöhemmin, mitä ne on. Näitä on muun muassa Oiva. Ja sitten on yksi mahdollisuus vielä näihin julkisoikeudellisiin yhteistyömuotoihin on tämä, että toinen viranomainen hoitaa sovitun kokonaisuuden myös toisen puolesta tai yhteistoiminnassa. Näitä on esimerkiksi yhteiset toimielimet, on näitä jäte- ja joukkoliikennelautakuntaa ja tämän tyyppisiä. Ja sitten on nämä yksityisoikeudelliset muodot, niin on yhtiöt, säätiöt ja yhdistykset. Näitähän nyt on vaikka Työterveys Vellamo Oy, Uusyrityskeskus ry eli yhdistys. Ja näitä sääntelee sitten osakeyhtiölaki, yhdistyslaki ja säätiölaki. Käydään ensin läpi tätä kuntayhtymää vähän sen. Eli kunnat voi sopia, että tiettyä tehtävää hoitamaan perustetaan kuntayhtymä. Ja joihinkin kuntayhtymiin sitten tämä liittyminen ja kuuluminen on lain mukaan pakollista. Tämmöisiä on muun muassa sote-yhtymä ja Päijät-Hämeen liitto. Ja sitten on esimerkiksi erityishuolto, mikä se on, erityishuoltoliitto tai tämmöinen, nykyäänhän me ollaan Etevassa tai kaikki. Kuntayhtymä on ihan erillinen oikeushenkilö, joka perustetaan kuntien välisellä tekemällä perussopimuksella. Ja yhtymän korkeinta päätösvaltaa käyttää yleensä yhtymäkokous tai yhtymävaltuusto. Ja sitten lisäksi yhtymillä on erilainen määrä muita elimiä, mutta aina siellä yleensä on tarkastuslautakunta ja yleensä hallitus. Jollain ihan pienellä yhtymällä ei välttämättä ole hallitustakaan, mutta yleensä näillä, ainakin meidän maakunnassa, niin taitaa kaikilla olla. Ja sitten siellä voi olla muita perussopimuksessa sovittuja toimielimiä. Yhtymään sovelletaan suurinta osaa kuntalain pykälistä. Eli sen hallinto on hyvin samantyyppistä kuin kunnan hallinto. Mutta sitten yhtymällä on lisäksi, tämän perussopimuksen lisäksi vielä yleensä omia hallintoja ja muita sääntöjä, työjärjestyksiä ja semmoisia. Ja siellä on sitten tarkemmin määritelty tämä yhtymähallinnon järjestäminen ja toimivaltajaot ja näin poispäin, että kuka siellä oikeasti saa sitten päättää. Ihan niin kuin kunnassakin. Meillä on joka kunnassa vähän eri tavalla johtosäännöt ja päätösvallat ja toimivaltajaot, niin on myös kuntayhtymissä vähän eri tavalla. No sitten te joudutte luottamushenkilönä kuntayhtymiin, ainakin osa teistä, jonkunnäköisiin tehtäviin. Me käydään vähän näitä, mitä siellä kuntayhtymässä sitten on. Joissain kuntayhtymissä on yhtymäkokous.
Esimerkiksi nyt koulutuskuntayhtymässä on yhtymäkokous. Siihen ei sovelleta suoraan kuntalain valtuustoa koskevia säännöksiä, vaan perussopimuksessa voidaan sitä aika laajasti sopia tämän yhtymäkokouksen toimivallasta ja tehtävistä. Tämä on luonteeltaan vähän niin kuin osakeyhtiön yhtiökokous. Se ei ole vakinainen toimielin, vaikka se käyttääkin korkeinta päätösvaltaa siinä yhtymässä. Se on niin kuin omistajien kokous. Yhtymäkokousedustajille ei ole myöskään mitään määriteltyä toimikautta, ja lainsäätäjän tarkoitus on nimenomaan ollut se, että yhtymäkokousedustaja valittaisi joka kokouksen erikseen. Mutta aika useinhan kunnat valitsee sillä tavalla, että joku luottamushenkilö X on tämän valtuustokauden sen ja sen yhtymäkokouksen kunnan edustaja siellä. Sekä ei ole laitonta, mutta periaatteessa voidaan joka tapauksessa valita vaikka joka kokouksen erikseen. Yleensä kunnan edustajan näihin yhtymäkokouksiin valitsee kunnanhallitus, ja siellä sitten kunnanhallitus antaa yleensä jonkunnäköisen toimiohjeenkin. Aika useinhan ne toimiohjeet koskee lähinnä näitä, että ketä valitaan hallitukseen ja ketä valitaan sinne ja tänne toimielimiin. Tämä kokousedustaja on luonteeltaan jäsenkunnan asiamies, joka käyttää kunnan puhevaltaa siellä kokouksessa. Hän ei ole varsinaisesti niin kuin luottamushenkilö perinteisessä mielessä, että hän ei ole minkään toimielimen jäsen, kun hän menee sinne yhtymäkokoukseen, vaan hän on nimenomaan asiamies. Ihan samalla tavalla, jos kunnan edustaja menee jonkun osakeyhtiön yhtiökokoukseen, niin hän on vain kunnan edustajana siellä, hän on kunnan asiamiehenä siellä. Siinä mielessä vähän poikkeuksellista kuitenkin, että tähän yhtymäkokoukseen sovelletaan kuntalain esteellisyyssäännöksiä, jotka koskee valtuustoa. Eli tämä kunnan edustaja on yhtymäkokouksessa esteellinen käsittelemään asiaa, jos asia koskee henkilökohtaisesti häntä tai hänen läheistään. Hän ei ole esteellinen siis käsittelemään sitä oman kuntansa asiaa, vaan nimenomaan jos asia koskee häntä henkilökohtaisesti tai hänen läheistään. Tämä lienee aika harvinaista näissä yhtymäkokouksissa, että tämmöistä sattuisi tulemaan. Sitten on toinen vaihtoehto, on yhtymävaltuusto. Ja tämä poikkeaa tästä yhtymäkokouksesta siinä, että tämä on sen yhtymän vakituinen toimielin, vähän niin kuin kunnanvaltuusto. Ja jäsenet tähän valtuustoon valitaan perussopimuksen mukaiseksi toimikaudeksi. Yleensä tämä taitaa olla kyllä yleensä kunnanvaltuuston toimikausi. Ja tässä nämä jäsenet on siis toimielimen jäseniä, ei mitään asiamiehiä. Ja yhtymävaltuustoon sovelletaan lähtökohtaisesti kuntalain valtuustoa koskevia säännöksiä, myös näitä edellä kerrottuja esteellisyyssäännöksiä. Ja toimivaltakysymykset määräytyy aika samalla tavalla kuin kunnan sisällä, kunnan ja valtuuston välillä. Mutta tietysti sitten tähänkin vaikuttaa paljon sen kuntayhtymän omat säännöt ja se perussopimus, että miten ne sitten loppujen lopuksi määräytyy. Aika usein kunnanhallitukset antaa näissä yhtymävaltuuston kokouksiinkin toimiohjeita näille edustajille, mutta ne on ehkä enemmänkin ohjeellisia toimiohjeita. Tietysti kyllähän niitäkin olisi syytä noudattaa, mutta siihen tullaan vähän myöhemmin. Sitten täytyy huomata, että yhtymävaltuustoa ei voi erottaa kesken toimikauden, mutta esimerkiksi jos on yhtymäkokous, niin joka kerta voidaan valita uusi edustaja sinne yhtymäkokoukseen. Vaikka se yhtymäkokousedustaja olisi valittu koko valtuuston toimikaudeksi, niin siitä huolimatta se voidaan vaihtaa kesken toimikauden ihan noin vaan, että nyt valitaankin uusi kaveri. Mutta yhtymävaltuustoa ei voi sitten erottaa. Ja tätähän pohdittiin täällä Päijät-Hämeessä sote-yhtymän osalta tuossa muistaakseni 5-6 vuotta sitten, että siellä kun on yhtymävaltuusto, niin yhtymävaltuusto kun on toimielin, niin siinä ei ole sellaista omistajaohjausta peruskunnilla kuin esimerkiksi yhtymäkokoukseen, mutta sitten tämä ehdotus sitten, että olisi vaihdettu yhtymäkokouksesta tämä valtuusto, niin se ei mennyt sitten jostain syystä läpi. Te tiedätte varmaan poliitikkoina paremmin mistä syystä. Sitten minulla on tässä muutamia tämmöisiä erityisiä asioita, mitä lainsäädäntö määrittelee näistä kuntayhtymistä. On tämä äänivalta-asia, eli yhtymäkokouksessahan ei ole ääni per kunta, vaan nämä äänivallan perusteet on sovittu aina perussopimuksessa. Ja sehän on usein
joko asukasluvun mukaan tai peruspääomaosuuden suhteessa. Se vaihtelee jokaisen kuntayhtymän kesken ja siellä voi olla myös jonkunnäköisiä äänivallan rajoituksia, että esimerkiksi jos jollain kunnalla on huomattava enemmistö peruspääomasta, niin se ei kuitenkaan saa äänestää esimerkiksi sillä koko peruspääoman määrällä. Mutta ne selviää sieltä perussopimuksesta aina. Sitten on tämmöinen poliittisen suhteellisuuden huomioon ottaminen, ja tätä sovelletaan muihin kuntayhtymätoimielimiin kuin yhtymäkokoukseen ja valtuustoon. Eli siinä toimielinten kokoonpano sovitetaan sellaiseksi, että se vastaa jäsenkuntien valtuustoissa edustettuina olevien eri ryhmien kuntavaaleissa saamaa ääniosuutta kuntayhtymän alueella suhteellisuusperiaatteen mukaisesti. Eikö ollut ihan yksinkertaisesti sanottu? Mutta tämä on periaatteessa vähän sama tämä suhteellisuusperiaate kuin kunnallisvaaleissa, eli siinä katsotaan sitten jokaisen puolueen, jotka on valtuustossa, niin niiden saamat ääniosuudet koko sen kuntayhtymän alueella, ja sitten katsotaan kuka sai eniten ääniä ja sitten lasketaan niitä vertauslukuja ja sen mukaan sitten puolueet saa paikkoja näihin muihin toimielimeen. Ja vaalikelpoisuus. Vaalikelpoinen on näihin toimielimiin sellainen henkilö, joka on vaalikelpoinen jäsenkunnassa, mutta ei kuitenkaan kuntayhtymän työntekijä. Että se kannattaa huomata, jos näitä valintoja tulee. Että työntekijä ei pääse omaksi pomokseen. Yhtymähallitus sitten yleensä käyttää kuntayhtymän puhevaltaa ja valvoo kuntayhtymän etua, edustaa sitä ja tekee sen puolesta sopimuksen. Ja jos yhtymällä on valtuusto, niin hallitus valmistelee valtuustoasiat ja toimii muutenkin samalla tavalla kuin kunnassa. Mutta tosiaan, niin jos joudutte sinne kuntayhtymään edustajiksi, niin kannattaa lukasta ne kuntayhtymän johtosäännöt ja perussopimus, niin tietää sitten vähän tarkemmin, että miten siinä kuntayhtymässä on nämä asiat sovittu järjestettäväksi. Sitten tämä mun lempiaihe on tämä esteellisyys, niin kuntayhtymän näissä muissa toimielimissä kuin valtuustossa ja yhtymäkokouksessa sovelletaan näitä kuntalain ja hallintolain mukaisia esteellisyyssäännöksiä. Eli esteellisyyssäännös tulee niin kuin tämä hallintolain mukaisen virkamiehen esteellisyyden mukaan, eli jos itse tai läheinen on asianosainen siinä käsiteltävässä asiassa, itse tai läheinen avustaa tai edustaa asianosaista, tai sitä, jolle on odotettavissa erityistä hyötyä tai vahinkoa asiassa, tai ratkaisusta on itselle tai omalle läheiselle erityistä hyötyä tai haittaa, jos on palvelussuhteessa asianomaiseen, tai itse tai läheinen on asianosaisen hallituksen, hallintoneuvoston tai muun johtoelimen jäsen tai toimitusjohtaja tai luottamuspuolueettomuuteen muutenkin vaarantuu. Nämä on ne samat asiat, jos osa teistä varmaan oli silloin muutama viikko sitten tuolla Sibeliustalolla, kun aloitettiin tätä seminaarisarjaa, niin mä kävin silloin näitä läpi ja nämä löytyy ilmeisesti nämä mun esitykset sieltä Päijät-Hämeen liiton sivulta, että nämä voi katsoa sieltä tarkemmin sitten. Mä käyn ihan lyhyesti tämän kunnallisen liikelaitoksen, vaikka se ei nyt suoranaisesti tähän mun aiheeseen liitykään, mutta että tiedätte vähän mistä on kysymys. Eli kunta voi perustaa liiketoimintaa tai liiketaloudellisten periaatteiden mukaan hoidettavaa tehtävää varten liikelaitoksen. Se on silloin kunnallinen liikelaitos. Myös kuntayhtymä voi perustaa oman liikelaitoksen, se on silloin kuntayhtymän liikelaitos. Tämä kunnallinen liikelaitos on osa kunnan organisaatiota, eli se ei ole itsenäinen oikeussubjekti. Esimerkiksi Lahden kaupungin liikelaitos, niin se on Lahden kaupunki ja se ei ole itsenäinen firma periaatteessa lainausmerkeissä. Sitten on tämmöinen järjestely vielä kuin liikelaitoskuntayhtymä. Mä en käy tätä sen pidempään, koska meillä ei mun tietääkseni Päijät-Hämeessä ole yhtään liikelaitoskuntayhtymää. Vai onko? Ei ainakaan mulla ole tullut eteen. Se on kuitenkin kuntien tai kuntayhtymien yhdessä perustama kuntayhtymä, jonka tehtävänä on hoitaa liikelaitosta. Tämä on itsenäinen oikeussubjekti ja yleensä nämä liikelaitoskuntayhtymät muokataan hyvin niin kuin osakeyhtiömäiseksi. Mutta se on ihan, että tiedätte tämän sanan, että semmoinenkin on olemassa. Kunnallisella liikelaitoksella on johtokunta, joka ohjaa ja valvoo liikelaitoksen hallintoa ja toimintaa. Muuten sitten tämän liikelaitoksen toiminta on voitu järjestää hyvin monella tavalla siellä kunnan sisäisillä johtosäännöillä. Esimerkiksi nyt tässä on hyvä esimerkki tämä OIVA,
jolla on oma johtokunta, Oiva toimii niin kuin tuottajana, sitten on vielä kuntien yhteinen perusturvalautakunta tilaajana. Mutta koko tämä paketti on kuitenkin osa Hollolan kuntaa. Sitten mennään osakeyhtiöön. Tätä sääntelee osakeyhtiölaki. Osakeyhtiön toiminnan tarkoituksena on tuottaa voittoa omistajilleen, ellei yhtiöjärjestyksessä ole jotain muuta määrätty. Ja monestihan näissä esimerkiksi meidän yhteisissä yhtiöissä on semmoinen määräys, että sen ei ole tarkoitus tuottaa voittoa. Tämä on hyvä sitten, jos joudutte esimerkiksi yhtiön hallitukseen, niin hyvä tarkistaa sieltä yhtiöjärjestyksestä, että mikä on sen yhtiön oikeasti sen toiminnan tarkoitus. Koska hallituksen pitäisi tietysti toteuttaa sitä toiminnan tarkoitusta ja viedä yhtiötä siihen suuntaan, mikä se tarkoitus on. Ja yhtiötä koskevia määräyksiä on tosiaan lisäksi siellä yhtiöjärjestyksessä, mutta sitten eri yhtiöillä on erilainen määrä omia sisäisiä sääntöjä ja ohjeita, joissa sitten määritellään näitä yhtiön toimintakäytäntöjä. Osakkeen omistajat käyttää päätösvaltaansa yhtiökokouksessa, johon omistajat lähettävät edustajansa. Ja yleensä edustajille annetaan toimiohjeet tässäkin ihan niin kuin tuossa kuntayhtymätapauksessa. Ja yhtiökokous päättää osakeyhtiölaissa ja yhtiöjärjestyksessä määritellyistä asioista ja yhtiön hallitus huolehtii yhtiön hallinnosta ja toiminnan asianmukaisesta järjestämisestä. Kuntaan verrattuna yhtiökokouksella on yleensä huomattavasti vähemmän valtaa kuin valtuustolla ja hallituksella taas enemmän valtaa kuin kunnan hallituksella. Ja sitten erityisesti kannattaa huomioida, että toimitusjohtajalla on yleensä huomattavasti enemmän valtaa kuin kunnanjohtajalla ihan jo lain perusteella. Yhtiökokous sitten valitsee hallituksen jäsenet ja yhtiökokous voi erottaakin ne hallituksen jäsenet. Jos hallituksen jäsen ei noudata esimerkiksi omistajien tahtoa, niin yhtiökokouksessa voi olla sitten, että mandaatti päättyy. Ja normaalisti yhtiökokouksessa on käytettävissä ääniä yhtä paljon kuin silloin osakkeita. Et tietysti sitten yhtiöjärjestyksessä voi olla tähän myös jotain poikkeuksia. Ja yhtiökokousedustaja voidaan siis kunnassa valita joka yhtiökokoukseen erikseen. Useinhan tässäkin on noudatettu niin, että tietyn yhtiön yhtiökokousedustaja on valtuustokaudeksi valittu tietty henkilö. Ja hänelle annetaan yleensä sit normaalisti toimiohjeita tähän kokoukseen. Yhtiökokousedustaja on esteellinen päättämään asiaa sitten, joka koskee kannetta hänen edustamansa osakkeenomistajaa vastaan tai tämän osakkeenomistajan vapauttamista vahingonkorvauksesta. Tässä tulee nyt nimenomaan osakeyhtiössä tämä esteellisyyssäännös vähän toisinpäin, eli tässä on se osakkeenomistaja, joka on niin kuin periaatteessa asianosainen siinä. Ei se henkilö itse. Yhtiön hallitukselle taas sitten kunta ei voi oikein juridisesti sitovasti antaa toimiohjeita tehtävänsä hoitamiseen. Mutta tietysti olisi syytä vähän sitä omistajan tahtoa kuulla, jos haluaa niin kuin jatkaa sitä toimintaansa siellä yhtiössä. Siinä mielessä kyllä niin kuin kannattaa kuitenkin pitää tämä omistajan kantakin mielessä, jos se poikkeaa esimerkiksi yhtiökannasta. Mutta joka tapauksessa osakeyhtiölain mukaan yhtiön hallituksen jäsenen tulee huolellisesti toimien edistää yhtiön etua. Ja jos esimerkiksi yhtiön ja omistajan edut on ristiriidassa, niin ihan lain mukaan tulee yhtiön hallituksen jäsenen toimia yhtiön edun mukaisesti. Hallituksen jäsen on taas sitten esteellinen käsittelemään asiaa, joka koskee hänen ja yhtiön välistä sopimusta tai muuta oikeustointa, tai joka koskee yhtiön ja kolmannen välillä tehtävää sopimusta tai muuta oikeustointa, jossa jäsenelle on odotettavissa tästä olennaista etua, joka saattaa olla ristiriidassa yhtiön edun kanssa. Tässä ei nyt taas puhuta osakkeenomistajista mitään, vaan tämä on nimenomaan sen hallituksen jäsenen henkilökohtainen niin kuin, jos hän henkilökohtaisesti on asianosaisena. Hallituksessa normaalisti jokaisella jäsenellä on yksi ääni ja enemmistön kanta ratkaisee tasatuloksessa puheenjohtaja ääni. Yhtiöjärjestyksessä tietysti tähänkin voidaan laittaa jonkunnäköisiä määräenemmistövaatimuksia ja näin poispäin. Ja hallituksen jäsenen toimikaudesta on usein määräys yhtiöjärjestyksessä, mutta joskus siellä ei ole mitään määräystä, niin
silloin toimikausi jatkuu toistaiseksi siihen saakka, kunnes uusi jäsen on valittu. Ja yhtiökokous voi tosiaan erottaa sen jäsenen kesken toimikautta. Ja tässä kannattaa huomata, kun kunnallisessa elämässä esimerkiksi, jos halutaan erottaa vaikka lautakuntaa, niin silloin se lautakunta pitää erottaa kokonaan. Mutta osakeyhtiössä yksittäinen hallituksen jäsenkin voidaan erottaa kesken toimikauden. Eli ei tarvitse erottaa koko hallitusta. Sitten vielä vähän tätä pelottelua, eli hallituksen jäsenen vahingonkorvausvastuu. Eli tuo huolellisuusvelvoite, eli huolellisesti toimien edistettävä yhtiön etua. Niin jos sen vastaisesti toimii ja aiheuttaa tahallaan tai huolimattomuudella vahinkoa yhtiölle, niin on vahingonkorvausvelvollinen yhtiö. Sitten taas jos rikkoo osakeyhtiölakia tai yhtiöjärjestystä tahallaan tai huolimattomuudella, niin silloin voi olla vahingonkorvausvelvollinen yhtiön lisäksi myös osakkeenomistajalle tai ihan muulle kolmannelle ulkopuoliselle henkilölle. Nämä nyt on suhteellisen harvinaisia tapauksia, mutta hyvä aina muistuttaa, että pitää huolellisesti toimia. No, toimitusjohtaja on sitten osakeyhtiössä hallituksen tärkein alainen ja yhteistyökumppani. Toimitusjohtaja hoitaa yhtiön juoksevaa hallintoa hallituksen antamien ohjeiden ja määräysten mukaisesti. Sitten epätavalliset ja laajakantoiset toimet, ne on hallituksen päätösvaltaan kuuluvia. Toimitusjohtaja on lisäksi annettava hallitukselle ja sen jäsenille tiedot, jotka ovat tarpeen hallituksen tehtävien hoitamiseksi. Ja toimitusjohtajalla on oikeus olla läsnä hallituksen kokouksissa ja käyttää puhevaltaa, ellei hallitus toisin päätä. Ja hallitus normaalisti valitsee ja erottaa toimitusjohtajan. Hallitus kokonaisuudessaan edustaa yhtiötä lain mukaan toimitusjohtaja niissä asioissa, jotka kuuluvat hänen tehtäviinsä. Sitten yhtiöjärjestyksessä voi olla näitä edustusoikeuksia annettu muutenkin. Ihan lyhyesti yhdistyksistä ja säätiöistä. Siellä on yhdistyslaki ja säätiölaki. Kummassakin on hyvin samantyyppiset säännökset esteellisyydestä. Eli yhdistyksessä ja säätiössä siellä hallituksessa käytännössä ei saa ottaa osaa päätökseen itsensä ja yhteisön välillä, joka koskee siis itseään ja yhteisöä, ja jos oma etu on ristiriidassa tämän yhteisön edun kanssa. Samoin siellä on tämä vahingonkorvausvelvollisuus hyvin samanlainen kuin äskeinen osakeyhtiölain mukainen. Yhdistykset perustetaan aatteellista tarkoitusta varten, ja siellä voidaan harjoittaa taloudellista toimintaa, joka on määrätty säännöissä tai joka välittömästi liittyy siihen tarkoitukseen, johon tämä on perustettu, tai on muuten vähäarvosta. Yhdistyksissä on yhdistyksen kokous, joka on niin kuin verrattavissa tähän yhtiökokoukseen, eli jäsenet käyttää siellä päätösvaltaansa. Yhdistyksellä on oltava hallitus, joka hoitaa näitä yhdistyksen asioita, ja siellä on myös säännöt, jotka sitten määrittelee tarkemmin nämä yhdistyksen toiminnan järjestämisiä. Viime päivinäkin tässä on erään kunnan osalta ollut tästä säätiön perustamisesta puhetta, ja tästä aina aika ajoin on ollut, ja säätiöhän perustetaan luovuttamalla eli säätiöimällä omaisuussäätiöön. Ja siellä on myös säätiön säännöt, jotka ohjaa sitä, ja säätiöllä on hallitus, joka hoitaa säätiötä. Se on hyvä vaan muistaa, kun perustetaan näitä säätiöitä, että ne on varsin itsenäisiä. Ja aika usein se omistajaohjaus on erittäin vaikeaa. Se riippuu tietysti vähän siitä, että miten siellä säännössä on sanottu, että kuka valitsee ja miten valitaan ne säätiön hallituksen jäsenet, mutta aika usein, jos se on itseään täydentävä, usein on ne säätiöt sellaisia, että ne saa oikeastaan hallitus itseään täydentää, eipä siihen juuri omistajaohjausta silloin voi harjoittaa. Eli säätiö tekee sitten just niin kuin itse lystää. Ja sieltä ei niitä rahoja sitten pois saa. Sitten vähän tästä omistajaohjauksesta. Kunnan ja omistajan kannalta on tietysti olennaista, että miten maksajan rahoja käytetään, saadaanko sitä palvelua, mitä on tilattu, ja toimiiko tämä yhteisö niin kuin kunnan omistajapolitiikan mukaisesti. Tällä omistajaohjauksella tarkoitetaan kunnan edustajien päätösvallan käytön ohjaamista yhtiökokouksessa tai vastaavissa elimissä sekä muita toimenpiteitä, joilla omistaja myötävaikuttaa yhtiön tai yhteisön hallintoon ja toimintaperiaatteisiin. Yleensähän tämä omistajaohjaus kuuluu kunnanhallitukselle, kunnanjohtajalle sekä mahdollisesti muille johtosäännöissä mainituille viranhaltijoille. Ja yleensä tätä
omistajaohjausta toteutetaan esimerkiksi toimiohjeella näille kunnan edustajille tai sitten tavoitekehityskeskusteluilla yhtiön johdon kanssa ja niin edelleen. Kunnilla voi olla myös omia ohjeistuksia tästä asiasta, esimerkiksi konserniohjeista. Mä käyn tuossa ihan lyhyesti lopuksi Lahden konserniohjeita, koska ne koskee sinänsä, taitaa koskea kaikkia Päijät-Hämeen kuntia. Meillä on kuitenkin niin paljon yhteisiä firmoja ja yhteisöjä, että jos se noudatetaan tätä Lahden konserniohjetta, että se on hyvä muistaa sekin. Useinhan tämä konserniohjaus koetaan kunnissa ongelmalliseksi. Peruskunnassa tuntuu, että niitä kunnan ohjeita ei haluta kuulla tai ymmärtää. Mutta sitten monesti omistajaohjauksen ongelmaksi koetaan sellainenkin tilanne, että oman kunnan kanta ei voita jossain yhteisössä. Mutta tämähän ei ole omistajaohjausongelma, vaan tämä on omistajien keskenäinen ongelma. Ja usein näitä ongelmia tulee siitäkin, että kunnan hallitus ja kunnan edustajat siellä yhteisössä ei tapaa ja keskustele keskenään. Eli tieto ei liiku siellä kunnan sisällä näiden kunnanhallituksen ja kunnan edustajien välillä. Ja tämä koskee nimenomaan yleensä kunnan kannalta isoja ja tärkeitä yhteisöjä. Varsinkin silloin, jos kunnan hallituksella ei ole omaa edustusta siellä esimerkiksi jossain kuntayhtymähallituksessa. Sitten tietysti nämä kuntayhtymät ja yhteisöt saattaa olla varsin suuria ja monimutkaisia ja siellä on täynnä sitten oma alansa asiantuntijoita. Eli kyllä sitten kunnan luottamushenkilön voi olla aika vaikea ottaa haltuun sitä omaa paikkaansa siellä yhteisöhallinnossa. Mutta ehkä suurin, minkä mä oon havainnut, suurin ongelma tämän omistajaohjauksen kanssa on se, että kunnan edustajat siellä yhteisössä muuttuu heti ensimmäisen kokouksen jälkeen sen yhteisön edustajaksi siellä kunnassa. Ja aina kun tulee siitä yhteisöstä puhe, niin nämä edustajat alkaakin puolustelemaan sitä yhteisöä, eikä vie välttämättä sitä kunnan kantaa sinne yhteisöön. Tämä on mun mielestä se suurin ongelma useimmiten ollut. Eli miten kunnan edustajaa sitten ohjataan? Eli näitä toimiohjeita, joista on ollut puhettakin. Yhtiökokous, yhtymäkokousedustajat on asiamiehiä, eli toimiohjeita pitäisi silloin noudattaa. Ja yhtymävaltuustonkin olisi syytä kyllä noudattaa, vaikka se nyt onkin vähän ohjeellinen se toimiohje. Muut toimiohjeet muille toimielinten jäsenille niin ei ole sitovia, mutta tietysti se mandaatti voi päättyä sitten seuraavassa valinnassa, jos ei noudata. Sitten on tämä hyvä hallinto- ja johtamistapaohje ja konserniohje. Kuntaliitto on tehnyt tästä oman malliohjeen. Päijät-Hämeen liitto teki 5-6 vuotta sitten muistaakseni omat malliohjeensa ja Lahden kaupunki on niiden pohjalta tehnyt omat ohjeensa. Muistaakseni Heinolassakin on nämä omat ohjeet tehty ja todennäköisesti muissakin kunnissa. Nämä ohjeet hyväksytään yleensä myös tytäryhteisön toimielimissä ja silloin ne sitoo myös yhteisöä. Tässä on muutamia esimerkkejä nyt, mitä Lahden näissä ohjeissa on. Siellä on esimerkiksi osakeyhtiön hallituksen osalta, että sen keskeinen tehtävä on omistajaintressin valvominen. Ja konserniohje on tarkoitettu sitovaksi edellyttäen, ettei se tai sen perusteella annettu yksittäinen ohje ole ristiriidassa tai johda ohjetta noudatettaessa ristiriitaan pakottavan lainsäädännön kanssa. Ja toimiohje ei saa myöskään loukata tytäryhteisön, sen toisen osakkaan tai sen toimintaan liittyvän kolmannen tahon oikeudellisesti suojattua etua, eikä saa olla ristiriidassa yhteisöä koskevan tai muun pakottavan lainsäädännön kanssa. Kaupungin hallitus ohjaa ja yhteensovittaa kaupungin konsernin toimintaa ja antaa ohjeita kaupungin edustajille tytäryhteisöjen hallintoelimissä kaupungin kannan ottamisesta käsiteltäviin asioihin. Sitten lisäksi tytäryhteisön on annettava Lahden kaupungille lakisääteisten tietojen lisäksi aika paljon kaiken näköistä tietoa kokousten esityslistoista lähtien. Sitten on neuvotteluvelvollisuus, eli merkittävistä asioista tytäryhteisön pitää antaa etukäteen ennen päätöksentekoa tieto kaupunginjohtajalle ja kaupunginhallituksen puheenjohtajalle. Ja siellä on sitten merkittäviä asioita huomattava määrä, lueteltu, joita en käy nyt läpi aikapulan takia. Ja kaupunki antaa sitten kannanottonsa tähän merkittävään asiaan ennakolta. Se täytyy huomata, että tämä konserniohje ei muuta tytäryhteisön johdon oikeudellista asemaa tai vastuuta.
Eli ne juridiset vastuut pysyy, vaikka konserniohjaaja olisikin esimerkiksi lain vastainen, silloin kun yhtiö ei saa noudattaa sitä. Mutta tietysti sitten, jos jättää noudattamatta näitä konserniohjeita, niin sekin voi johtaa vahingonkorvausvastuuseen, mutta en ole kyllä koskaan kuullut, että oikeasti olisi ottanut missään. Nyt ei ole enää pari kalvoa tässä just ehdinä. Ihan hetki. Sitten osakeyhtiöitä koskee vielä tämä yhtiöjärjestys ja osakassopimus. Yhtiöjärjestys on jokaisessa osakeyhtiössä pakollinen ja siellä on sen yhtiötä koskevat perusasiat. Niin se teidän, jos joudutte sinne osakeyhtiön hallintoon mukaan, niin pitää lukea ihan ilman muuta. Osakassopimus on myös tärkeä paperi, jos semmoinen on solmittu. Aika usein näissä meidänkin yhteisissä yhtiöissä on osakassopimus. Se on vapaamuotoinen ja vapaaehtoinen sopimus, jonka yhtiöosakkaat tekee keskenään. Ja se täydentää lakia ja yhtiöjärjestystä. Mutta siellä voi olla hyvinkin tärkeitä asioita, esimerkiksi hallituksen kokoonpanosta sovittu, yhtiötoiminnasta tarkemmin esimerkiksi tämä hankintalain sidosyksikköaseman säilyttämisestä ja niin poispäin. Ja tämä on kyllä osakkaita sitova sopimus, eli jos joku osakas rikkoo sen sopimuksen, niin siitä voi seurata sitten vahingonkorvausvastuu. Ja usein sitten yhtiökin on tämän sopimuksen osapuoli, eli se sopimus hyväksytetään yhtiöllä, ja silloin yhtiökin pitää tietysti sitä noudattaa. Ja ihan lopuksi, että kun aloitatte siellä työn yhteisön hallituksessa, tutustukaa niihin yhteisöä koskevaan säädösaineistoon. Yhtymän osalta ainakin perussopimus ja yhtymän tärkeimmät säännöt pitää lukea. Osakeyhtiön osalta yhtiöjärjestys, osakassopimus ja yhtiön mahdolliset sisäiset säännöt. Yhdistyksen ja säätiön osalta ainakin ne säännöt. Ja liikelaitoksen osalta johtosääntö. Ja sitten kaikkia, ainakin nyt Lahden kaupungin tytäryhteisöjä koskevasti, niin Lahden kaupungin konserniohjeet ja hyvä hallinto ja johtamistapa Lahti-konsernissa. Niin kyllä nämä on syytä lukea, että ymmärrätte, mihin olette päänne työntäneet. Ja muistakaa, että olette omistajan edustajia siellä yhteisössä, ette yhteisön edustajia omistajassa. Ja toimikaa huolellisesti tehtävässämme, muistaen yhteisön etu. Kiitos. Kiitos Pekka. Mihin olemme päämme työntäneet? Odota ihan hetki vielä. Meillä olisi tässä ihan 10 minuuttia aikaa kysyä ja keskustella. Olkaa hyvä. Käsi pystyy, jos on kysymyksiä. Mä tuon tämän mikrofonin sinne. Tai sitten reippaalla äänellä. Eikö onnistu reippaalla äänellä? Onnistu. Olisin kysynyt sitä, että jos kunnalla on tytäryhteisönä tai tytäryhteisö, jonka omistaa vaikka kiinteistöyhtiö 100%, siis kunta omistaa sen, niin miten kunnallisessa päätöksenteossa sitten tällaisen tytäryhtiön hallituksen jäsenet, niin voivatko he olla päättämässä esimerkiksi kunnanhallitustasolla tai valtuustotasolla vaikkapa lainan myöntämistä tai lainan takaamisesta tälle tytäryhtiölle? Valtuustotasolla kyllä, mutta kunnan hallituksessa pitäisin sitä kyllä esteellisenä sitten jo. Tässä just tulee se valtuutetun esteellisyys ja sitten taas kunnan muun toimielimen jäsenen esteellisyys. Niin, nyt mä unohdin tämän mikin. Eli valtuustossahan sen asian pitää koskea häntä henkilökohtaisesti. Ja tämmöinen ei koske häntä henkilökohtaisesti. Kyllä mä katsoisin, että valtuustossa ei ole esteellinen, mutta esimerkiksi kunnan hallituksessa on esteellinen. Jos ei nyt tule kysymyksiä, niin tässä on varmaan kahvitauko jossain vaiheessa, niin jos tulee tässä myöhemmin mieleen, niin vetäskää hihasta ja kysykää sitten ihan noin henkilökohtaisesti. Kiitos.